Tervehdys. Se olisi sitten marraskuu ja niin kuin asiaan kuuluu, niin Helsingissä sataa vettä. Jossain muualla ehkä toivottavasti myös lunta, mutta marraskuu ei petä, niin kuin sanotaan. Marraskuun kanssa kyllä pärjätään, mutta tähän Halloween-touhuun voisi saada jotain rotia ja ehkä kenties jonkun Halloween-direktiivin. Nimittäin Halloweenhän oli torstaina lokakuun viimeisenä päivänä ja siitä huolimatta sitä on juhlittu edellisessä viikonvaihteessa ja juhlitaan myös tässä viikonvaihteessa. Että tässähän näyttää tälle Halloween-touhulle käyvän vähän niin kuin joululle, jota juhlitaan kaupoissa vähintäänkin jo isänpäivän jälkeen, ellei juhlita jo nyt. Että pikkusen tarkkuutta, jos saan pyytää, kiitos. Täällä kotimaan politiikassa on pyhäinpäivä viikon vuoksi ollut hiljaista, kun eduskunta perinteisesti tällä viikolla ei kokoonnu. Ja sen vuoksi politiikan painopiste onkin ollut ihan muualla. Pohjoismaiden neuvosto kokoustaa Islannissa. Presidentti Niinistö on käynyt raportoimassa Brysselissä Euroopan turvallisuudesta ja tasavallan presidentti Alexander Stubb on käynyt Kiinassa kertomassa, kuinka meitä täällä Suomessa huolestuttaa Kiinan läheinen suhde Venäjän kanssa ja tietysti ennen kaikkea Venäjän hyökkäys Ukrainaan. No tähän Kiinan kansan vapautusarmeijan soittokunta vastasi soittamalla Stubbille Apulanta-yhtyeen kappaleen Valot pimeyksien reunoilla. Älä usko lauluihin, ne tekee sinusta haaveilijan. Ensi tiistaina se, tai siis Suomen aikaa keskiviikko aamuna, sitten ratkeaa Harris vai Trump, tai no ainakin ääntenlaskenta alkaa. Tässä on viime päivien aikana julkaistu mielipidekyselyitä, jossa myös suomalaisilta on kyselty kantoja tähän presidentinvaaleihin ja näyttäisi siltä, että jos suomalaiset saisivat äänestää, niin Harris voittaisi. Tai siis voittaisiko sittenkään, nimittäin jos Suomi olisi Yhdysvaltain osavaltio, niin mekin saisimme 10 ääntä tuohon valitsijamiesten kokoukseen, koska olemme suurin piirtein samankokoinen ja muutenkin aika lailla samankaltainen valtio kuin Minnesotan osavaltio. No nyt kun jo tässä vaiheessa tiedetään, että Harris saa kaikki Kalifornian 54 delegaattia tuohon kokoukseen, niin ei kai sillä paljon sitten merkitystä ole, kelle Suomen 10 valitsijamiestä menisivät, kun Jenkeissä on tämä systeemi, että se, joka voittaa osavaltion, niin saa sitten osavaltion kaikki äänet, paitsi Mennissä ja Nebraskassa, mutta ei mennä nyt siihen. Mutta tiistaina tai keskiviikkoaamuna saadaan siis jännittää, tai ainakin saadaan jännittää sitä, pääseekö ääntenlaskenta vauhtiin. Marraskuu taas TV-syliin paiskoo palavia halkojaan. Marraskuu.